Väität sä nyt vittu, että se on tosta? Mä en usko ennen kuin mä omin silmin perkele sen näin. No, kohta selviä. Kohtahan se selviää. Vittu, mä oon täällä tyhjennyt ton saatana. Jos sä tästä ilmoitta veli, niin... Niin. Miten synkkä se on? On se aika. Onks se hauras? Ei se tässä hauras on, mutta otetaan sit pätkä pois. Puukko. Joo. Puukolla pätkä pois. Mä en usko, että se voisi... Kato tämä. Niin, tää. On. Mut se ei siitä on vuotanut. Ei oo, ei. Mikä takia tässä muuten ylipäätään se on toi toinen suoratin välis? Tiedätkö mitä me tehdään? No. Me heitetään tää koko toinen suoratin hevon vittuun tästä. Tiedätkö mikä siellä on? Siellä on vesi jää sinne alle. Älä Kristo vielä. Kuuliksä? Höpö näissä muissa. Ei tää oo alkuperäinen. Sitä paitsi tänne joku asentanut kännistä väärinpäin. Mm. Niin on, sitä mä kattelin niitä nuolia kyllä saatana. Siinä on nuolet kännis väärin. Me vedetään tosta letku suoraan tonne, niin se on siinä. No jätetään tää kokonaan. Se otetaan kokonaan pois. No selvä, sitten tehdään näin. Tohon jakari tai joku mille. Mun tarvii jostain joku suodatin saada siihen väliin. Mulle jää patoutuma nyt päähän, kun siihen on tollanen viisas systeemi suunniteltunut. Mitä se Jussi sanoi? Tuuma. Onks tää nyt se katalysaattorin poisto? Ei, kun tää on. Eiks tää ollut katalysaattori? Oli. Joo, se pois. Saadaan lisää tehoja. Turhat osat pitää poistaa, niinkö? Kyllä. Katotaan nyt, onks se tostakin. Siitähän se nähdään tosta letkusta, saatana, että meneekö siellä enää ilmapisaroita. Onko se mukaan jälkikäteen tuohon laitettu? On. Oh. Ei tää alkuperäinen. Eiks Mersus mukaan oikeesti oo tollasta? Ei ole. Jaa, vai niin? Voidaan mennä kattoo vaikka tosta vihreästä. Niin, mut kun se on eri vuoden malli saatu. Ei se vaikuta tähän lopputulokseen. Ai, sinne jäi nyt pari desiä sitten käyttämättä ainetta. Sinne nyt jäi. Kyllä. Vittu, jos se on nyt tosta ollut kiinni, niin saatana mä revin perseeni. Niin, sä olisit sanoa tämän teknisesti, että heitäkin. Niin, joo, jos olisin tajunnut saatana ton homman. Vittu, johan mä runkkasin tuolla kehäkolmosella saatana ton suodattimen vittu irti ja ton tyhjentelin ja... Joo. Ilman putsarin otin kattelin saatana, että vittu, onko se... Jos, no, meinaanko sekin jo tukos, niin eihän auto mihinkään kuule. Tosin siihen ei kyllä auta ilmaaminen siihen. Ei. Kohtaan, mutta siis, kohan nyt katoin vittu senkin saatana. Niin, ihan kostoks. Katotaan, tutkitaan. Voidaan keksintö tulille. Mitähän siellä nyt sitten tapahtuu? Kyllä hetken tulee ilmaa, menihän sinne äsken kun letku oli irti, niin meni ilmaan. Joo, mut katsotaan. Varmaan sammuuko. Hyvin sammuuko. Anna sit varmia. Kato, ilmakuplat hävis. On siellä vähän, mutta... Katoppa vaan. Joku väitti, että kyllä siellä vähäsen merkki, kyllä se muuten väheni, hävis kokonaan. Oho! Olisiko se, vittu saatana, ton takiks perkele mä oon nyt vittu menettänyt hermoni. Nyt siellä ei oo enää ollenkaan, joo. No niin. Missä se muuten oli? Se oli tossa toisaalta. Se oli toi liitä. Joo. Joo, eipä enää saatana mene yhtään perkele.
jäi siellä ihan vähän. No joo, mutta... Kyllä siellä vähän sen menee. Joku väittää, että siellä ei saisi mennä ollenkaan. Saa sieltä opertaa aina mennä, mutta... Mä aloittaisin Pasi, että sun ongelmat loppu tähän. Niin se voi kyllä aika varmasti olla näin. No. Meidän äsken siellä meni sellaisia oikein isoja kuplia. Niin meni. Mä oon niitä tässä kattellut pitkä aikaa. Tehdään me nyt 2 tunnin video tosta letkusta, että miltä se näyttää. Eli nyt tuli markkinoiden paras. Ei siellä kyllä enää markkinoiden paras. Ei siellä kyllä enää saatana niitten. Vittu! Jumalauta ton takia saatana. Mm-hmm. Saa se sieltä vähän ilma, niin... Ei siellä kyllä käytännössä sitä enää näy. Ei. Menee siellä vähän. No. Ja tuolta tulee vähän. Hei, miten toi? Se on paluulinja. Miten tuo vuotaa? Se. Niin. Se vähän vuotaa. Ei se paljon, mutta on se vähän kosteus. Anna se vuotaa, mitä vuotaa. Periaatteessa se on sellainen pientä lettujolamista, kun se on sillä, kyllä se riippuu. Niin, no joo. Ei toi haittaa mitään. Kyllä se varmaan oli tossa. No niin. Toivotaan, että se on siinä. Mä olettaisin sen näin. Näin sen heti, kun toi oli ihan litin märkä. Niin... Mutta sä et ottanut sitä huomioon, että mä oon tänään runkannut ja ilmannut vikusti ja siitä aina se... valuu. Niin... Mä näkisin, joo, että se parani tolla kyllä. Parani. Tietysti eihän me tiedetä tätä saa. Niin, voi olla, että täältä vuotaa tiivisten välistä niin, tai jotain vitusta, kun nyt tietää.